lähdetään ohjelmassa seuraavaan osioon ja mennään eläinten rekisteröinnin ajankohtaisiin asioihin. Ja siitä meillä on puhumassa Pohjanmaan ely Kristiina. Kristiina, ole, ole, hyvä. Kiitos. Eli Kristiina Valliovoja, pohjamaa ELYssä toimin tarkastajana eläinvalvonta vastaavana. Mulla on aiheena on eläinten rekisteröintiasiat. Eli elinten tunnistaminen ja niihin liittyvä lainsäädäntö, niin tuohon on koonnut vähän noita, mistä ne löytyy Eli eläinterveyssäännöstö, sieltä komission delegoitu asetus ja pitopaikkoja ja eläinten jäljitettävyyttä koskevat säännöt. Ja sitten on komission täytäntöönpanoasetus liitteineen. Sitten on laki eläinten tunnistamisesta ja rekisteröinnistä ja siellä MM-asetus eläinten tunnistamisesta ja rekisteröinnistä. Ja tämä on tullut nyt tammikuussa voimaan. Otetaan noista nautaeläinten tunnistamisesta. Eli nautaleminen kiinnitetään kumpaankin korvalehtiin korvamerkki. Ja nyt viime vuoden alustahan tuli sitten näille tuo elektroninen korvamerkki pakolliseksi, jotka on syntynyt ensimmäinen ensimmäistä 21 jälkeen. Ja pitää merkitä Syntymäpitoa paikassa viimeistään 20 päivän kuluessa. pois lukea nuo piisonit, jolloin sitten on aika 9 kuukauden ikäisenä syntymästä merkitä. Ja korvaavana tunnistimena voidaan käyttää, jos on lähdössä teurastamolle, niin ruokavirsto on hyväksymää punaista tilapäismerkkiä, ne pitää sitten käyttöönotosta tehdä ilmoitus seitsemän vuorokauden kuluessa. Ja siihen merkkiin kirjoitetaan se eläimen koko EU-tunnus. Sitten noista rekisteriilmoituksista, eli ne on säilynyt ennalla, eli seitsemän päivän kuluessa tapahtumasta tehdään niin syntymätkö kuolemat ja siirrot tai hallinnan muutokset, tuon kuolleen eläimen hävitystavasta ilmoitetaan. Ilmoitetaan myös kadonneet eläimet. Jos ne kadonneet eläimet löytyy, löytyy ne sitten elossa tai kuolleena, niin muistaa tehdä se ilmoitus sinne, niin se ei jää tavallaan kellumaan se eläin sinne. Että se niin kauan kun se on pelkästään kadonneena ilmoitettuna, niin se on siellä mukana. Et sitten kun se on vasta se on löydetty ja pystytty todentamaan, niin se vasta sieltä häviää sen ilmoituksen jälkeen teurastamot tekee ilmoitukset kanssa ja ne ilmoittaa nuo tunnistuskoodi, milloin se on noudattu pitopaikasta ja milloin se on teurastettu ja sitten myös tuon ruhopainon. Hävityslaitos eli Honkajoki tekee ilmoituksessa myös, milloin se on hakenut naudan ja milloin se on luovuttanut se sitten tuonne hävityslaitokseen. Uutta se, että kun tuo nautapassi on ollut ennen voimassa 14 vuorokautta, niin nyt se on tuota niin, toistaiseksi voimassa. Niin kauan se on toimia hallussa samassa pitopaikassa. Sitten tuo elektronisen merkin tunnisteen tyyppi ja sijainti pitää ilmoittaa nautarekisterissä naudan tietoihin. Ja nyt on ruvettu puhumaan sitten pitopaikan kirjanpidosta, eli ei näin ei pueta nautaluettelosta tai eläinluettelosta, vaan nyt se on pitokaa kirjanpito kirjanpito. Sitten on rekisteri, jos on määräajassa tehty nuo ilmoitukset, niin se korvaa sitten tuo kirjanpitovaatimuksen, eli sitten ei tarvitse erikseen pitää Excel-taulukkoa tai paperisena siitä mitään, jos on toiminut ihan oikein. Ihan samoja asioita on tullut myös toiselle lammas- ja puhelinten tunnistamiseen. Siellä merkitään myös kiinnittämällä elämä kumpaankin korvalehteen korvamerkki. Sielläkin voi toisen tavanomaisen korvamerkin korvata elektronisella korvamerkillä tai injektoivat tavallaan transponderilla, esimerkiksi mikrosilulla tai pötsipolluksella. Ja nämäkin sitten pitää kirjata, että mikä on ja missä on laitettu. Ja sitten se on pakollinen tuo elektroninen tunniste, jos tuota, niin siirretään jäsenvaltioiden välillä näitä eläimiä, niin silloin pitää olla elektroninen tunnus. Jos sitten tuo lammas tai vuohi on tarkoitus teurastaa ennen kuin se tulee vuoden ikään, niin silloin pitää riittää se, jos on vain se toinen korvimerkki kiinnitettynä. Sitten mikä on muuttunut lampaiden osalla, eli tuota niin, merkittävä syntymäpito paikassa viimeistä 90 päivää kuluessa syntymässä. Tuota, niin ennenhän se oli se kuusi kuukautta, mutta edelleen, jotka on syntynyt ennen tätä vuotta, niin niillä se on se kuusi kuukautta, mutta tästä vuodesta niin se 90 päivän kuluessa pitää, pitää merkitä. Myös mm. lampaalla voidaan käyttää punaista tilapaismerkkiä, jos se on menossa teuraaksi. Ja tarkoittaa sitä, että silloin se merkki, ei kerkeä enää tilata uutta merkkiä, että se kerkeä tilalle saapua, niin siinä tapauksessa voi, voi käyttää. Ja sitä ei voi käyttää pelkästään punaista merkkiä, että aina pitää olla yksi, yksi, ihan oikea merkki siellä. Ja sittenkin ilmoitetaan sitten lammas- ja vuohirekisteri seitsemän vuorokauden kuluessa. Ja siihen kirjoitetaan se eläme EU-tunnus. Nämä pitää olla ihan näitä luokavirastoon hyväksymiä merkkejä sitten, mitä käytetään. Ja tuossa vielä siitä syntymäilmoituksessa, eli 90 vaikka kuluessa. Eli ikäraja on muuttunut nyt 24. tammikuuta lähtien ja koskee siitä eteenpäin syntyneitä. Ennen tätä syntyneet sitten kuuden kuukauden kuluessa. Ja ilmoituksessahan ilmoitetaan elämän sukupuoli, rotu, emän tunnistaminen, tunnistuskoodi ja eläimen käyttötarkoitus. Ja poikimisilmoituksessa pitää ilmoittaa myös nuo kuolleena syntyneet, ja jotka ovat syntyneet elävinä, mutta on kuollut sitten ennen kuin syntymäilmoitus on tehty. Eli menee siihen emään poikimisilmoitukseen. Siirroista, hallinnonmuutoksista, kuolleista Eläimistä sekä hävitystä vastaan ilmoitetaan seitsemän päivän kuluessa. Katoamisesta tai jos on löydetty kadonnut eläin, on se sitten ollut elä, elävä tai kuollut, niin sekin ilmoitetaan seitsemän päivän kuluessa. Teurastamo ilmoittaa seitsemän päivän kuluessa. Se ilmoittaa se tunnistuskoodi ja noutopäivä ja teurastuspäivä ja ruhopaino. Ja Honkajoki ilmoittaa myös seitsemän päivän kuluessa milloin se on noutanut ja milloin hävityslaitos on sitten vastaanottanut eläimen. Lampaille ja vuohilla puhutaan myös pitokapaikan kirjanpidossa. Eli pitokapaikassa pidettäviä eläinten laji-lukumäärä, sekä tunnistusmerkittyjä eläinten osalta tunnistetiedot. Tämä löytyä sieltä kirjanpidosta. Syntymäaika, kuolinpäivä, teurastuspäivät ja katoamispäivät. Myös ne, jos on löydetty, siirroista on sitten pitopaikkojen välillä ja sitten päivämäärä siihen ja pitopaikkatunnus. Siellä pitää myös sitten tuo elektronisen tunnisteen tyyppi ja sijainti, jos elämällä on tämmöinen. Tota niin. Ihan sama homma, että tietoja on kirjoittava sähköisessä muodossa tai paperilla. Ja jos nuo rekisteri on säädetyssä ajassa määritelty, niin ei tarvitse erikseen sitten pitää, pitää siitä Excel-listaa tai paperille laittaa niitä ylös. Sikaeläimille merkitään tatuonilla eläimen korvalehtään tai reiden ulkopintaan tai kiinnitetään korvalehteen tavanomainen korvomerkki tai myöskin tämä elektroninen korvamerkki käy. Siirtymäaika nykyisille tunnistimille on tuota niin, ensi vuoden huhtikuulle asti. Ja sen jälkeen sitten pitää käyttää vain ruokaviraston hyväksymiä tunnistimia. Ja sikaeläimet pitää merkitä ennen siirtämistä syntymäpitopaikasta, mutta viimeistään yhdeksän kuukauden kuluessa syntymästä. Jos sikaeläin kuuluu hyväksyttyyn tuotaketjuun ja se merkitään ennen siirtämistä tuotaketjun ulkopuolelle, kuitenkin viimeistään yhdeksän kuukauden kuluessa siitä syntymästä. Ja, eli eläinterveyssäännöstössä ja eläintunnistuslaissa on säädetty, että sikojen merkitsemiseen on käytettävä pitopaikkatunnusta. Ja sieltä tulisi merkitä syntymä pitopaikan tunnuksella tai hy hyväksytyn tuotantoketjun viimeisen pitopaikan tunnuksella. Ja laissa on säädetty, että tuonnissa tai korvamerkissä on oltava eläimen syntymäpitopaikkayksilöllinen yksilöllinen rekisterinumero tai ruokaviraston hyväksymä tuotantoketjun viimeisen pitopaikan yksilöllinen lisätunniste. Ja sitten MM ja ruokavirastolta on tullut sinne linjausta. Sikojen merkitsemme voidaan pitopaikkatunnuksen sijaan käyttää tätä pitopaikkakohtaista merkintätunnusta. Sikainen pitää merkitä aina ennen teerastuskuljetuksen luovuttamista tai tuomalla lähtöpaikan merkintä tunnus eläimen keskiselään tai kyljen alueelle keskilijan molemmille puolille teurastusmerkillä. Jos eläin luovutetaan teurastuskuljetuksen suoraan syntymäpitopaikasta tai hyväksytyn tuotantoketjun pitopaikasta yhdeksän kuukauden kuluessa syntymästä, riittää, että eläinmerkinnä on vain Ja Täällä on ihan sama, että tämä merkitsee se ikäraja koskee nyt 21.4.2021 21. lähtien syntynyttä sikoja. Ja sitten käytettävät tunnistimet tulee olla ruokavirasto hyväksymiä. Rekisteriilmoitukset, eli siirrot, hallinnan muutokset ja kuolee hävitystä hävitystava pitää ilmoittaa seitsemän vuorokauden kuluessa tapahtumassa. Katoamiset ja kadonneet eläimen löytymiset seitsemän vuorokauden kuluessa. Ja teurastamo on ilmoitettava eläinten nouto ja tunnistimen tunnistuskoodi seitsemän päivän kuluessa tapahtumasta. Sika-eläinten pitopaikkakohtainen toimija eläinmäärä on ilmoitettava jokaisen kalenterikuuden osalta. Eli pitopakassa elävien tai kuolleiden syntyneiden porsaiden yhteismäärä. pitopakassa kuolleiden porsaiden yhteismäärä, kuolleiden syntyneiden nämä, jotka ovat kuolena syntyneet, niin ne lasketaan siihen mukaan. Sitten pitopakassa olevien emakoiden karjojen nuorten siitos, ja lukumäärä. olevien emakoiden karjojen nuorten siitossikojen lihasikojen, porsaita ja minisikojen lukumäärät ryhmittäin jokaisen kalenterikuukauden ensimmäisen päivän tilanteen mukaan. Ja edelleen ne ilmoitetaan Toivottavasti vuodessa eli neljä kuukautta kerrallaan tuo tammihelmi maalis-huhtikuu pitää ilmoittaa viimeistään viimeinen toukokuuta ja toukokesä, heinä, elokuun eläinmäärä, ensimmäisen päivän eläinmäärän tilanteet viimeistään syyskuun loppuun mennessä ja syys, loka, marras, joulukuun osalta sitten tammikuun viimeinen päivä. Ne ei ole sinällään muuttunut, muuttunut miksikään. Sijoillakin puhutaan pitopaikan kirjanpidosta, eli pidetään eläinten lajit ja kuukauden ensimmäisen päivän lukumäärät ylhäällä. Sikojen syntymät ja kuolevat, kuolemat eläinryhmittäin. Ja teurastuspäivät, katoamispäiviä, jos niitä on. Sikaeläinten siirrot pitopakasta toiseen, päivämäärät ja pitää tunnukset pitää olla siinä sitten elektronisen tunnisten tai tatuoinnin tyyppi ja sijainti. Jos elämässä on tämmöinen, niin pitää näkyä kirjanpidossa. Jokaisen tunnistelmaan merkityn elämän alkuperäinen tunnistuskoodi. Jos sitä on menty muuttamaan, niin sit siihen pitää kirjata se muutoksen syy. Ja nämä kirjanpidon voi tehdä sähköisesti tai paperilla. Ja pitää säilyttää sitten kolme vuotta. Nämä tulee sitten viranomaisille esittää, jos niitä pyydetään. Sitten vähän tuosta meidän eläinten ja valvontaprosessissa. Anha lähdetään siitä, että me siellä tilalla tehdään niitä tarkastushavaintoja. Ja jos tuota niin asiat on kunnossa, niin sitten tilakäynnin jälkeen lähetetään tilalle tuo tarkastuskertomus mahdollisesti, jos täydentäviä ehtoja mene, niin myös se arviointiehdostus, mutta se on kunnossa. Mutta nyt sitten tästä vuodesta lähtien, on niin siirtänyt vähän tehtäviä aluehallintovirastolta meille elyn tarkastajille. Niin se näkyy sitten täällä oikealla puolella, jos tarkastus huomataankin jotain puutteita, niin sitten ihan samalla lailla lähtee tietenkin tilakäynnin jälkeen se tarkastuskertomus sinne tilalle. Toki sillä tilalla täytyy myös kertoa, että mitä on havaittu. Ja tuota, niin, sitten tuo lähtee kehotus ja hallinnollinen seuraamukset sinne tilalle, että ennen nämä teki läänieläinlääkäri, mutta nyt elyn tarkastajat tekee ne. Ja siitä tulee sitten, jos on jotain mahdollisia täydentäviä ehtoja, seuraamuksia. Nämäkin lähtee sinne tilalle tiedoksi. Ja tämmöisissä tapauksissa aina on sitten tuo jälkivalvonta, eli uusinta tarkastus. Ja nyt on sitten uutena myös se, että seuraamuksista tulee maksu, mutta sitten myös tuosta jälkivalvonnasta kautta uusinta tulee maksu, että näitä ei pidä sekoittaa keskenään. Ja sitten jos on niin huono tilanne, että sinne on jouduttu jotain siirtokieltoja kirjoittamaan eläimille tai jopa koko tilasiirtorajoitukset, niin teki elykeskuksen tarkastajat määrää. Ja sitten tuota niin, jälkitarkastuksen jälkeen, jos kaikki siellä on kunnossa, niin sitten se ÄLYkeskuksen tarkastajat myöskin ne purkaa. Et nämä on semmoiset, mitä, mitä, on mennyt aluehallintavirastolle ja lääni eläinlääkäri on ne tehnyt, mutta nyt ne on voi vaihteesta siirtynyt sitten elyn tarkastajien tehtäväksi. Ja noista hallinnollisista seuraamuksista tai pakkokeinoista, mitä liittyy näihin eläinten tunnistamiseen, tulee tuolta eläintunnistuslaista. Mitä rangaistuksia ei tule, jos annetaan määräykset ja kieltoja tai rajoituksia. Sitten tuo seuraamusmaksu, niin se on niin tämmöinen rangaistusluontoinen. Ja siellä on se menee sitten valtiolle ja se on, menee ihan samaan kategoriaan kuin mitä menisi nuo liikennevirhemaksut. Ja sitten tuolla on tuolla vielä tuolla ei-rangaistusluontoisissa, niin että voidaan määrätä sakkoja tai teettämisuhkia. Ja on niin nämä on nämä rangaistusluontoiset, missä annetaan se seuraamusmaksu, niin se on semmoinen, että silloin ei niin tavallaan siinä ole mitään rikosoikeudellista tapahtunut, niin semmoiset voi tarkastajat määrää, mutta sitten jos on jotain tämmöistä ihan rikokseen viittaavaa, niin sitten se menee ihan, ihan poliisin kautta. No mikä se seuraamusmaksu sitten on? Eli se on tuommoinen hallinnollinen seuraamus. Se perustuu aina tuommoiseen hallintopäätökseen, mikä pitää tehdä ja antaa tilalle ja se rinnastetaan rikosoikeudelliseen rangaistukseen. Se soveltuu sellaisiin tapauksiin, joissa velvoitteiden rikkominen on helposti näytettävissä toteen, eikä selvittäminen edellytä tutkinnallisia toimivaltuuksia. Eli silloin aina rangaistaa sellaisesta teosta, joka on jo tehty tai sitten on laiminlyöty jotain velvollisuutta tämä voidaan määrätä sitten luonnolliselle henkilölle tai oikeushenkilölle. Ja tosiaan tämä seuraamusmaksu tuomitaan maksettavaksi valtiolle. Ja tuossa on sitten niitä maksun määräämisen perusteita. Eli ne on tuolta eläintunnistuslaista laista, ihan, mitä on säädetty ilmoitusvelvollisuudesta, tietojen kirjaamisesta ja säilytysvelvollisuudesta, ja mitä on säädetty merkitsemisvelvollisuudesta. Tai jos jotain tarkoittaa poikkeuslupaa ja edellyttää ilmoittamista tai lupaa. Ja sitten on myös tuo elä ja jäsenvaltioiden välillä ilman vaatimuksen mukaista tunnistus ja siirtoasiakirjaa, jos tämmöistä on tapahtunut. Mutta siinä on ihan tuo elämän-tunnistuslaki 30 pykälä sitten, mikä, mikä kohdat sieltä, mitä se nyt sitten koskee koskee tämä. Ja maksumäärä tuosta seuraamuksmaksusta niin on 300 eurosta 5000 euroa. Voidaan jättää määrämättä tai määrättävä maksettavaksi vähimmäismäärää pienempänä, jos sitä tekoa voidaan pitää vähäisenä tai on kohtuullisen laiminlyöty. Siinä pitää arvioida se laatu ja toistuvuus, suunnitelmallisuus ja otettava myös muita olosuhteita huomioon. Mutta enimmäismäärää ei voi ylittää. Ja tosiaan aina voin käyttää sitä harkintaa ja on tapauskohtaisia, että ei oikein ole esimerkkiä antaa. Että huomioon pitää ottaa tuo laatu, laajuus, vahingollisuus ja toistuvuus. Sitten toinen, mikä on taas se jälkitarkastus tai uusintakäynti, Jos semmoinen tulee tilalle, niin se on aina 150 euroa, ja se menee sitten niin ELY-keskukselle. Peritään valvonta nojalla ja tuosta eläinten tunnistamisesta ja rekisteröinnistä. Semmoinen päätös on tehty, että kaikki, jotka joudutaan käymään paikan päällä kahtomassa, että oli se sitten se yhden, kahden kokonaan korvamerkkittömän eläimen kahtominen, et meni siinä sitten se 50 minuuttia tai koko päivä, niin se on aina se sama suuruinen 150 euroa. Mutta sitten taas, jos on tuommoinen rekisteröinnin valvonnan uusinta tarkastus, joka tehdään hallinnollisesti ihan toimistolla, niin siitä ei sitten sitä maksua tule. Mutta aina semmoiset käynnit, mitkä paikan päällä käydään tekemässä, niin se on se 150 euroa. Eli se on aina tuommoinen virallinen valvonta, jota ei ole alun perin suunniteltu, ja joka on ollut tarpeen asetuksen mukaisten virallisen valvonnan yhteydessä. Ja tuota, niin saman toimijan säännösten noudattamatta jättämistä koskevien tapauksien vuoksi. Ja sitten tuota niin, koskevan tapauksen laajuuden ja vakitus, vaikutuksen arvioimiseksi ja sen todentamiseksi, että tällainen todettu säännösten noudattamatta jättäminen on korjattu. Siitä koostuu se uusinta käynti. Sitten halusin vielä tuoda tähän esille tuo, nautarekisterin nautarekisteri uudet asiakaspalveluyhteystiedot, että nehän nyt muuttu, otettiin viime kuussa tuo uusi nautarekisteri käyttöön. Ne on ihan uusi, uusi, puhelinnumero ja sähköposti, postiosoite, mihin sitten ilmoitukset tulee tehdä. Ja sitten vielä, että mistä ruokavirastosivulla siitä saa lisää tietoa. Sitten on koonnut tuohon vähän noita lakeja, että mistä nämä tunnistaminen ja rekisteröinti löytyy Finlexistä, mistä löytyy maa- ja metsätalousministeriön asetus ja sitten myös tiedot, maa- ja metsätalousministeriön tiedotus eläinten tunnistamisesta ja rekisteröinnistä, niin jos kiinnostaa, niin voi käydä sieltä sitten vielä asioita lukemassa ja tarkistelemassa. Siinä oli Mun osuus ja tuota niin, lopussa on vielä meidän yhteystiedot, eli Pohjanmaalla mun lisäksi elävalvonta tekee Teresa Hagnes ja Jaan Asplun. Ja toki sitten isommille tiloille otetaan kaveriksi välillä myös, myös muitakin tarkastajia, mutta siinä on se meidän pääasiallinen kokopana, joka tekee elävalvonta. Ja on sitten myös nuo Pohjois-Pohjanmaan puolenkin tarkastajat tuossa, että jos tulee jotain, niin mutta onko rohkeasti laittaa sähköpostia ja kysyy asian, niin yleensä kyllä sitten selviää. Kiitos mun puolesta. Paljon kiitoksia Kristiina. Pyydän sinua tekemään semmoisen tiivistelmän, että mihin juttuihin nyt tässä kannattaa niin semmoinen niin tuota kiinnittää huomiota kolme tärkeintä juttua, mikä nyt pitää, pitää muistaa tästä sun puheenvuorosta, mihin sä sen tiivistäisit. Niin. no nautapuolella se, että tuota niin, muistaa nyt ne uudet yhteystiedot. Siellä ei juurikaan muita muutoksia ole. Ja sitten lammaspuolella, että rekisteröi ne tuota niin, 90 päivässä ne lampaat. Se on tosi tärkeää, että kun on ollut puoli vuotta tähän mennessä aikaa. Ja sitten se, että vaikka nyt puhutaan noista meidän maksuista, niin ehkä tärkeimpänä tuosta mä nostasin kuitenkin sen meidän jälkitarkastusmaksu, se 150 euroa. Eli silloin kun tuota, niin sieltä niitä korvamerkkejä puuttuu ja paikan päällä käyvään, niin siitä tulee sitten se, se, maksu, että kun sitä ei voi hoitaa sillä tarkastuskäynnillä, mitkä on se aika varattu. Siinä on varmaan ne kolme tärkeä.